juoksija Miika Takala. Näihin yritän antaa vastauksen noin 10 minuutissa taustalla näkyvien juoksijoiden henkisellä avustuksella. Juoksija Miika Takalan ura alkoi vuonna 1995 17-vuotiaana, kun Miika tuli Tansaniasta Suomeen. Miika oli Tansaniassa asunut yhteensä 8 vuotta. Vanhemmat oli siellä lähetystyössä ja hän tuli sitten Suomeen Parkanon lukioon. Siinä vaiheessa kipinä syttyi, kun Parkanon urheilijoiden Mika Tapio pyysi pururatan juoksuihin seuran järjestämiin osallistumaan. Siitä juoksu lähti. Ensimmäiset juoksulenkit oikeastaan tapahtui silloin. Ja siitä sitten loppuun historia. Lenkkeily oli semmoista omatoimilenkkeilystä hyvin pitkään. Se muuttuu valmennussuhteeksi vuonna 1998, kun Miika muutti Jyväskylään opiskelemaan ja haki Juoksijalehden yleisön osaston kautta niin valmentajaa. Ei sitä kautta löytynyt, mutta Jyväskylästä löytyi Jyväskylän kenttäurheilijoiden kautta valmentaja Antero Liukkonen. Ensimmäinen palaveri Anteron kotona oli syksyllä 1998, eli siitä asti Antero on ollut mun valmentaja. Anteron valmennus alkoi heti tuottaa tulosta, tai heti ja heti, mutta 4 vuoden päästä 2004 Miika oli jo ensimmäistä kertaa Kalevan kisatason urheilija juoksemalla alle 14.45, joka silloin oli Kalevan kisaan oikeuttava raja. Eli nelisen vuotta noin suunnilleen tehtiin Anteron kanssa yhteistyötä ja sitten kunto siinä vaiheessa rupesi niinku osoittamaan niin kuin kansallisen tason tuloksia. 2004-2008 oli oikeastaan uran nousukiitovuotta. Siinä toki oli Helsingin 2005 MM-kisavuonna akillesvaiva, jonka sitten toi Sakari Orava leikkasi 2005 vuoden lopussa. 2006 tietenkin oli sitten vähän huono kausi. Jyväskylässä oli Kalevan kisat. Edustin silloin vielä Parkanon urheilijoita. Jäin kympillä viimeiseksi, sain Suomen paskimman pytyn ja päätin, että viimeistä kertaa otin kiinnityksen siihen. 2007-2008 meni jo paremmin. 2008 olin Tampereen Kalevan kisojen kympillä hopealla. Jussi Utrainen voitti, Henti Manninen oli kolmas. Se jäi Kalevan kisojen ainoaksi mitaliksi. 2008 pääsin myös maaotteluun ja se oli ehkä yksi parhaista ratavuosista. Tämäkin sitä tulee mieleen, niin oli kympillä todella lähellä puolen tunnin alitus. Jäi noin 10 sekunnin päähän. Itse asiassa pääsin 4 kertaa juosta pikkasen päälle puoli tuntia 2008 vuonna. Se oli oikeastaan mun yksi uran semmoinen päätavoite, se puolen tunnin alittaminen. Ja en silloin vielä tiennyt, että vielä 4 seuraavaa vuotta pitää odottaa ennen kuin puoli tuntia alittuu. Tilastopaja.com-sivuilta löytyy hyvinkin paljon tuloksia. Täällä on kaikki oikeastaan mun, niin kuin monen muunkin juoksijan, tulokset tilastoituna. Siellä on satoja ratastartteja, näkyy myös 10 parhaan keskiarvot, YM, mutta tosiaan tilastopaja.com-sivusto on myös niin kuin meikäläistäkin paremmin kaikki tilastot saanut tuonne niin kuin ylös. Se on yksi uran kovimmista saavutuksista, oli tämä puolen tunnin alittaminen. Tapahtui vuonna 2012, taisin täyttää 35 vuotta sinä vuonna, että aika tämmöinen myöhäinen tämmöinen juoksija siinä mielessä, että en tehnyt nuorena näitä ennätyksiä, vaan sitten vähän vanhemmalla iällä. Se tapahtui tuolla Pohjoismaiden mestaruuskympillä Tanskan Kööpenhaminassa 29.52. Antero ennätyksestä vielä 2 sekuntia hitaampalla ajalla, mutta kuitenkin yksi uran päätavoite oli se puolen tunnin alittaminen ja se tapahtui sitten maratonina silloin 2012. Noin äkkiseltään muita saavutuksia, mitä siinä, sitä ennen itse asiassa tapahtui, niin 2009 tuli SM-maratonin kakkosia Jyväskylässä omalla ennätyksellä edelleenkin 2.21.34. Luis Korir voitti silloin ja Simo Vannas kakkonen ja Anssi Raittila, Simo kolmas ja Anssi Raittila neljäs, että se
se on yksi hienoimpia juoksuja, varsinkin kun oma ennätys tuli siellä juostua tällä Jyväskylän rantaraitilla. Myöhemmin SM-maratonilta tuli vielä kultaa 2013 vuonna Jyväskylästä. 2017 taas Jyväskylästä tuli pronssia. Ja nyt viime vuonna niin olin sitten 8.2.31 ajalla, että siinä on lyhykäisyydessään maraton. Niin kuin parhaat toki, niitä on tosiaan noin kymmenkunta juossut ja ihan ulkomailla on käynyt Berliinissä, Hampurissa, Frankfurtissa, JNE. Etelän leirejä on tehnyt paljon, käynyt oikeastaan kaikilla mantereilla, etelän manneita lukuun ottamatta, Afrikan maista, Etiopia 2 kertaa, Eritrea kerran, Etelä-Afrika 2 kertaa, Kenia 2 kertaa. Sitten on käynyt Niemisen Jaakon luona Amerikan mantereella 2 kertaa, siitä sitten Meksikoon tehtiin 1 tolukan leiri. Sitten on käynyt Uudessa-Seelannissa. Aasian maissa nyt ei hirveästi ole muuten tullut Japanin tätä Chibaikien maratonviestiä lukuun ottamatta kilpailtua. Sitten Euroopan maissa korkean paikan leirejä Kuhtai, Itävalta, sitten Sveitsin Saint Moritz, Sestriere, Italia. Espanjan tämä yksi, mikä nyt onkaan, ei tule mieleen, niin on vielä käymättä. Mutta ehkä Sierra Nevada, niin ehkä sinnekin sitten joskus tulee lähdettyä. Ratakisoja on juossut hyvin vähän ulkomailla, pääsääntöisesti Suomessa. Maratoneja on juossut ja tosiaan maastojuoksut on ollut myös ohjelmassa. Näitä JK, näitä seuraajoukkoiden Eurooppa Cup-kisoja on juossut maastossa ja toki sitten seuraajoukkoina niin näitä ratakisoihinkin on osallistunut. Ennätykset ratamatkoilla on juossut 400 johonkin 5-5, ei näy tilastopajassa, 1.59.800, 4.00, tonne vitonen ei mennyt alle 4, vaikka kauheasti kyllä yritin, sitten 3.8.23 Keuruulla, sen muistan. Sitten 5.14.28, olisiko ollut Paavnurmi Games Turku. 10.29.52, tosiaan Pohjoismaiden mestaruuskisoissa puolimaraton Haagissa kävin 2 puolikasta juoksemassa, niin 6.6.04 sieltä tuloksena. Ja tosiaan maratonista tämä 2.21.34 Jyväskylässä juostu 2009 vuodelta, että siinä niinku tämmöiset madonluvut. Tilastopajasta tosiaan löytyy kaikki edelleen. Ketkä hyppää nyt seuraamaan mun YouTube-kanavaa tai blogia, niin ei tosiaan millään voi tuntea, niin kuin muut pitkään seuranneet tuntevat. Niin ajattelin, että teen tämmöisen videon, jossa lyhykäisyydessään käyn kohtuun nopeasti läpi tämän juoksu-uran alun aktivaiheen, nyt sitten veteraanivaihe, että mitä 44-vuotiaana edelleen. Että tuoreimmat videot on tietysti viime ajoilta, mutta ensimmäiset YouTube-videot 2011 ja 2012 vuosilta. 2 urheiluseuraa on edustanut urani aikana, eli Parkanon urheilijat 95 vuodesta 2007 vuoteen, ja siitä alkaen Jyväskylän kenttäurheilijoita. Valmentajana on toiminut Antero Liukkonen, entinen juoksija vuodesta 1998, ja valmennussuhde jatkuu edelleen. Pidän erittäin hienona Anteron työtä, mitä Antero on tehnyt omaksi hyväksi tinkimättömästi ja silleen niin keskeytykset oikeastaan, että on ollut näitä vammavaiheita välillä, mutta valmennussuhde sinänsä on kyllä jatkunut koko ajan ja en usko, että kovinkaan monella näin pitkäaikaista valmentajaa on kuin mulla, että siitäkin muun muassa voin olla ylpeä. Tässä noin 10 minuutissa oma ura tiivistettynä. Voi olla, että joskus myöhemmin vielä palaan tämän tyyppisiin sepostuksiin. Jos en, niin tässä oli Miikan urapaketissa, joka nyt toiseksi vielä jatkuu, enkä lopettamispäätöstä aio tehdä. Juoksen niin kauan kuin jalat kantaa. Jos ei kanna, niin sitten siirrytään johonkin helpompaan tai semmoisen lajimista, mitä pystyy tekemään, mikä nyt sitten pyöräily on viime aikoina ollut. Että hyvä kuntoilulaji sekin. Toki toivon, että pystyisin vielä kilpailemaan ja Kalevan kisoihinkin pääsemään kertaalle. Ja tavoitteena ensi kesälle puolimaratonin Suomen ennätys 1.10 alkunen, niin se voisi olla hyvä tavoite.
nämä nykyajan pomppukengät, missä on hiilikuitu tämmöisiä pohjia, niin saattaa auttaa asiaa. Toki pitää saada jalat hyvään kuntoon ja harjoittelu pitää olla onnistunutta kaikin puolin, mutta juoksu jatkuu edelleen, eikä tämmöistä, tämä ei ole mikään lopettamispäätösvideo, vaan tämmöinen lyhyt tiivistelmä siitä, että mitä on omalla uralla tapahtunut ja näin poispäin. Voi rotaa.